Hongan hirsi on luonnollinen ja kestävä rakennusmateriaali. Siitä rakennetaan terveellisiä hirsitaloja. Tässä jaksossa perehdymme raaka-aineeseemme, miksi on ilmastoystävällistä rakentaa massiivipuusta ja miten hongan hirsi eroaa muista materiaaleista. Meillä hongalla tuotekehitys, innovointi ja jatkuva parantaminen on geeneissä. Se lähti liikkeelle jo perheyrityksen perustajaveljesten toimesta lähes 70 vuotta sitten. Heidän tavoitteena oli kehittää hirttä ja hirsirakennuksia ja tehdä ne kaikkien saataville niin, että ne leviää maailmalle. Hongan perustajat tekivät monta keksintöä alkuun pyöröhirteen. He kehittivät koneita, tehostivat tuotantoa, paransivat laatua, ja yksi heidän patentoimista keksinnöistään oli pyörähirren halkeilun ohjaus, joka hyvin näkyy tässä. Eli isot halkeamat tietyllä tekniikalla pyrittiin ohjaamaan piiloon jääville pinnoille siten, että ne ei huonona laatua ja teknistä toimivuutta julkisivuissa. Halkeilun ohjauskeksintö oli nerokas. Hirteen tehtiin alkusärö, aiheutettiin alkuhalkeama piilojäävää alapintaan, jolloin se suureni kuivauksessa ja päähalkeama jäi piiloon. Me halutaan käyttää puun ominaisuudet parhaalla tavalla älykkäästi siten, että yksityiskohdista ja talosta tulee esteettisesti kaunis, hyvä designia ja teknisesti kestävä, pitkäikäinen rakennus. Luvun suurin keksintö ja juttu hirsialalla on meidän kehittämä painumaton hirsi. Siinä on hirren keskellä pystysuuntaista puuta, keskilamelli, joka ei kutistu ja painu, jolloin koko rakennus ei painu. Painumaton hirsi mahdollistaa materiaalien yhdistämisen hirteen, suuret lasipinnat, modernin muotokielen ja rakentamisen kaupunkeihin. Isot kohteet, kuten hirsikoulut, hirsikerrostalot. Ja materiaalien yhdistämisestä tuli uudelle hirrelle nimi Honka Fusion hirsi jo yli 20 vuotta sitten. Tässä pöydällä on Hongan painumattoman hirren eri kehitysversioita. Tämä on historiallinen ensimmäinen proto, jossa meillä oli keskilamellina pystyssä olevaa viilupuuta. Ja sen ongelma oli, että tämä viilupuu halkesi liikaa, mikä näkyy hyvin tässä. Ja sen vuoksi siitä luovuttiin. Ja tässä näkyy yksi varhaisen version ohuen painumattoman hirren nurkkaratkaisu. Näiden jälkeen niin ollaan tehty paljon tutkimusta, tuotekehitystä ja eri hirsiversioita. Nyt meillä on uusi neljännen sukupolven painumaton hirsi. Siihen tiivistyy Hongan hirsinöörien yli 20 vuoden kehitystyö ja tuhansien rakennusten kokemus. Uuden hirren nimi on Honka Fusion Plus hirsi. Uudessa hirressä on aiempaa massiivisempi painumaton keskilamelli. Se tekee seinästä tukevamman ja soveltuvan suuriin rakennuksiin. Uuden Honka Fusion Plus hirren ominaisuudet on huipputasoa. Se on tehty isoista massiivisista puukappaleista. Myös liiman määrä on minimoitu ja me käytetään aina M1-hyväksyttyjä, vähäemissioisia, turvallisia liimoja. Uusi hirsi on massiivisuudessaan hyvin lähellä alkuperäisiä, luonnollisia, yhdestä tukista veistettyjä, perinteisiä hirsiä. Erona kuitenkin on, että luonnollisuuden lisäksi meidän Honka Fusion Plus hirressä on uuden huipputekniikan tuomat hyödyt ja ajaton muotoilu ja design. Uudessa hirressä on
tuotekehittäjien, hirsinöörien pitkään kokemuksen perusteella kehittämä profiili- ja saumamuoto. Tiivistetilan tarkoituksena on, että tiiviste toimii kaikissa olosuhteissa, kun hirsi vähän elää ilman kosteuden vaikutuksesta. Näin saadaan ilma- ja vesitiivis rakenne ja energiaa säästävä hirsitalo. Tärkeä asia hirsitaloissa on tiivistävät tiivisteet. Perinteisesti on käytetty villamaisia saumaeristeitä, mutta me ollaan hongalla jo pitkän aikaa sitten päädytty huippuluokan teknisiin putkitiivisteisiin, jotka on erittäin pitkäaikaiskestäviä. Niiden ansiosta talossa ei tule ilma- eikä lämpövuotoja, ja niissä on mukava asua. Ja sitten siirrytään takaisin hirren ulkonäköön ja designiin. Tässä seinällä on perinteistä hirsiseinää, jossa on hyvin vahva ja iso saumaura. Ja tätä on takavuosina käytetty paljon perinteisiin rakennuksiin. Mutta tämän päivän ratkaisu on niukkailmeinen, kapealla saumauralla varustettu hirsi, joka soveltuu sekä perinteisiin että moderneihin rakennuksiin ja tekee hirrestä ajatonta, kaunista pintaa. Meidän saumarakenne on kehitetty ja suunniteltu sellaiseksi, että se ei olosuhdevaihdoksissakaan aukea eikä muodosta mustaa isoa varjouraa, vaan se pysyy tyylikkäänä hyvän designin seinänä eri olosuhteissa. Olemme vieneet taloja vuosikymmenten saatossa yli 50 maahan ääriolosuhteisiin, muun muassa arktisiin kylmiin olosuhteisiin ja koviin myrskytuuliin ja vesisateisiin. Nämä on haastaneet meitä kehittää ratkaisuja, jotka leviää sitten meidän kaikkiin tuotteisiin. Ja voidaan sanoa, että hongan hirret on maailman testatuimpia käytännössä taloissa, mutta myös laboratorioissa. Me ollaan pitkään tehty yhteistyötä yliopistojen, teknisten korkeakoulujen ja VTT:n kanssa, ja ollaan tehty paljon muun muassa tiiveystestejä, säärasitustestejä, palotestejä, jopa maanjäristystestejä. Tässä on hongan ristinurkka, eli perinteinen salvosnurkka, ja se on kaarilukko. Ja tämän kaarilukon muodot ja tekniikka on hyvin tarkkaan kehitetty ja suunniteltu siten, että se on äärimmäisen vesitiivis ja ilmatiivis. Ja lisäksi tämä ratkaisu on erittäin luja ja kestävä rakenteellisesti, ja tätä käytetään maanjäristysalueilla meidän hirsirakennuksiin. Me käytetään hongalla suomalaista sahatavaraa ja puuta, joka on peräisin kestävästi hoidetuista suomalaisista metsistä. Ja meillä on PEFC-metsäsertifikaatin puun alkuperän seurantajärjestelmä, joka tarkoittaa, että me seurataan puun alkuperää suomalaisilta sahoilta. Ja se varmistaa, että meidän sahatavara ja puu on peräisin kestävästi hoidetuista metsistä. Ja se kestävä metsänhoito tarkoittaa Suomessa sitä, että metsät uudistetaan hakkuiden jälkeen. Tyypillisesti istutetaan jokaista kaadettua puuta kohden 4-5 puun tainta. Ja jätetään metsiin hakkuissa säästöpuita ja lahopuita, ja arvokkaat elinympäristöt suojellaan. Ja kaiken tarkoituksena on, että metsäluonto ja lajisto voi hyvin ja lisääntyy. Ja osana hongan vastuullisuusohjelmaa puun alkuperän seurannan lisäksi me auditoidaan meidän toimittajia meidän vastuullisuuskriteerien mukaisesti.
Auditointi tarkoittaa käytännössä tehdasvierailuja, ympäristönsuojelun periaatteiden selvittämistä, eettisiä ohjeistuksia, lainsäädännön noudattamista. Me käytetään pohjoisen puuta, joka on sitkeää ja lujaa ja kestävää. Se kestää sääolosuhteita vastaan, eri ilmastoissa, kosteutta ja suuria lämpötilavaihteluja. Ja käytetään hidaskasvusta puuta, 80-vuotiaita ja yli puusta sahattua sahatavaraa. Ja siinä on paljon sydänpuuta, joka näkyy tummempana tässä. Ja tässä sydänpuussa on antibakteerisia, puun luonnollisia yhdisteitä, jotka suojaa puuta hyönteisiä vastaan, homeitiöitä ja ikääntymistä vastaan. Ja nyt modernissa lamellihirressä me käännetään sydänpuu pintaan, aina pintaan, niin että me maksimoidaan se kestävän sydänpuun osuus hirren pinnassa, joka tuo meidän taloille äärimmäistä pitkäaikaiskestävyyttä. Usein kysytään hirren paloturvallisuudesta. Hirsi ei syty helposti, koska se sisältää aina kosteutta. Meidän hirsirakenteet on kattavasti testattu laajoissa palotesteissä, joissa ne on saaneet erinomaiset luokitukset. Nyt ollaan Hongan, Tuusulan ja Etelä-Suomen näyttelyalueella, missä meillä on mallitaloja, mökkejä, saunoja. Ja tässä on meidän männyn ja kuusen hirsiseinien malliseinät. Ja me halutaan tällä havainnollistaa männyn ja kuusen eroja. Ja teknisesti ne on hyvin samanlaatuisia, eli äärimmäisen kestäviä ja tasa-arvoisia. Ero on enemmänkin ulkonäössä ja visuaalisuudessa. Ja näkyy hyvin tässä, että oksakuva on erilainen, eli kuusessa on enemmän oksia. Ne on tyypillisesti pienempiä kuin männyssä, mutta männyssä oksat on vähän isompia. Ja kuusi on tyypillisesti tasaisen vaaleeta. Männyssä on vähän enemmän värieroja sydänpuun ja pintapuun välillä. Ja valinta puulajien välillä onkin enemmän makuasia. Meidän tavoite on laadukas hirsipinta, joka on rauhallista ja visuaalisesti kaunista. Ja tavoitellaan terveoksaisuutta, mikä tarkoittaa, että oksat on ruskeita, vaaleita ja minimoidaan mustat, kuivat lahot, hirsisenestä erottuvat oksat. Tervetuloa tutustumaan Hongan mallistoihin näyttelyalueelle Tuusulaan ja muihin Hongan myymälöihin ympäri Suomea. Seuraavassa jaksossa pääset tutustumaan Hongan hirsien valmistukseen Karstulan tehtaalla.